Valmis. Yksi. 2. Aja. Lähtö hyväksytään, ponit liikkeellä ja kärkipaikan ottaa 1 Elven Alouette, rinnalle 3 Ponikujan Jolie, rinnalla 3. tulee 4 SMK Sinivuokko, sitten 5 Jetsi Pali Tuuva. Hyvässä vauhdissa 10 Niemenpellon Mimosa jo kärkiponien kimppuun, laukkanulle 2 Jalle Jalmari. Näin Jalle Jarmalle lähestyy 8 Hakala Jadessa, jonka lukolla 7 Arteen Titiu. Sitten Rakoa seuraavat 14 Sign Hills Quickie, 11 Rosenbergs Allegro. Nyt mennään ensimmäisessä kaarteessa ja siellä siirtyy kärkeen 10 Niemenpellon Mimosa. Niemenpellon Mimosa nyt ponilähdön kärkipaikalla. Lähinnä johtavaa tulee 3 Ponikujan Jolie, ulkopuolellaan 4 SMK Sinivuokko. Toisrataa seuraavina 1 Elven Alouette, 5 Jetsi Pali Tuuva, sitten Pitkä Rako ja 8 Hakalan Jadessa, 2 Jalle Jalmari tulevat seuraavina. Jalle Jarmalle rinnalla kipuamassa nyt 14 Sign Hills Quickie ja seuraavana 9 Pir. Mennään takasuoraan ja jatketaan numeron 10 Niemenpellon Mimosa komennossa, johtaa jo 20 metrillä, kakkosena lyhyesti laukannut 3 Ponikujan Jolie, jonka takana 4 SMK Sinivuokko. Ensimmäiset 500 metriä johtoponille 3.000 ja reilut 500 metriä matkaa maaliin takasuoralla laukka numero 9 Pir, 10 Niemenpellon Mimosa jatkaa vakuuttavassa johdossa, kun välimatka on nyt lähes 40 metriä ja seuraavina 3 Ponikujan Jolie, 4 SMK Sinivuokko, Rakoa ja 5 Jetsi Pali Tuuva jatkaa siellä seuraavana. Sitten 11 Rosenbergs Allegro, tämän jälkeen uudelleen Rakoa ja 9 Pir, 14 Sign Hills Quickie. Loppukaarteessa 3,5 metriä maaliin numerolla 10 Niemenpellon Mimosa, joka johtaa edelleen vakuuttavaan tyyliin. Sitten tuikkaa sisältä nyt toiseksi 4 SMK Sinivuokko, kun 3 Ponikujan Jolie haparoi ja kampeaa ulkoradoille. Ja Ponikulan Jolieta lähestyy näin 5 Jetsi Pali Tuuva. Ja nyt loppusuora, reilut 200 metriä matkaa maaliin, numerolla 10 Niemenpellon Mimosa, ja tämä poni jatkaa täysin vailla uhkaa, ja kun kaukana takana 4 SMK Sinivuokko tulee toisena, sitten 3 Ponikujan Jolie, jonka rinnalle pyrkimässä 5 Jetsi Pali Tuuva. Reilut 100 metriä matkaa maaliin, numerolla 10 Niemenpellon Mimosa, joka vakuuttavassa kärjessä, ja 1000 metriä Niemenpellon Mimosalle 2.59.5 ja samassa 50 metriä matkaa maaliin 10 Niemenpellon Mimosa, 40 metrin päässä 4 SMK Sinivuokko toisena ja kolmantena jatkaa 3 Ponikujan Jolie, maaliin ykkösenä Iida Kallioisen osastama numero 10 Niemenpellon Mimosa. Viimeinen puolikas 2.56.0.